temppuja näitten äijien kanssa. Molemmat kaikki saa vetää 2 temppua tai komboa. Takana tässä on Lenni vuorossa. Lähtee nyt vetää se omat temput. Sänni yltä. Ei vaan vastaan. Seuraavana Joa. Palikat, niin tästä volttista on 8 foamia näitä palikoita. Koko. No niin, elämäni ensimmäinen 1 akka. Joo! Joo, en lähde vetää tukkolille. Oli. Kahveen. No niin, nyt lähtee kabum tupla frats. No niin, mä vedän tossa trampalla niin voltti 360. Joo.